Tietää kuka on herra talossa. Niin. Moikka! Moro. Tultiin viikonlopuksi Kivijärven rengasreitille. Ajateltiin kiertää 27 kilometrin lenkki. Ollaan Liesjärven kansallispuiston kupeessa, mutta suurimman osan ajasta niin poissa sieltä kansallispuiston alueelta. Meillä on kototeltta mukana ja koska kototeltta saadaan lämpimäksi omalla kamiinalla ja omassa tulisijassa ei saa noita vajojen puita käyttää, niin käytiin piilottamassa kummankin yöpaikan viereen sitten puusäkkiä. Nyt sitten jännityksellä odotetaan, että vieläkö ne säkit siellä on siinä vaiheessa, kun me ollaan paikalla. Etukäteen selvitettiin, että tulipaikoilla ei ole puita, niin ne puut saattaa olla muidenkin mieleen, mutta yritettiin aika hyvin piilottaa. Kevät on tässä justiin tuloillaan ja toivottavasti nähdään jotakin kevätelämää siinä sitten samalla. Ensimmäinen peippo tuli tuossa matkalla vastaan. Tervetuloa mukaan. Silloin kun me tätä reissua suunniteltiin, niin oli 15 astetta lämmintä, aurinkoista ja tosi keväistä ja nyt sitten viime yönä satoi lunta. Niin että sit on täälläkin vielä illallakin maassa. Mä päätin kuitenkin lähteä lenkkareilla. Saa nähdä, onko uhka vai mahdollisuus. Tuliko tehtyä virhe vai tosi iso virhe. Tämä reitti on merkitty tuommoisilla sinisillä läpysköillä, niin niitä seurataan. Tätä reittiä kuljetaan todella vähän, niin tässä välillä tämä polku on vähän semmoinen, että sitä tuskin havaitseekaan. Nyt tässä reitti jatkuu tämmöisen hakkuaukean läpi. Yleensä kun nämä jotkut reitit kulkee tälleen, ei missään kansallispuistojen alueilla, niin näet sattuu usein menemään sitten tämmöisten alueiden läpi. Mutta sellaista se on. Ei näitä onneksi kovin pitkälti ole tässä. Tämä reittihän on osa Hämeen Ilvesreittiä ja mukava yllätys on se, että tämä on kuitenkin sen verran kaukana noista isoista teistä, että täällä on yllättävän hiljasta. Pikkusen vaan linnunlaulua kuuluu ja hienoa. Tullaan ihan justiinsa tähän Kivijärvelle. Siinä on ensimmäisen yön leiri. Huomenna sitten jatketaan yli 10 ja myöskin seuraavana päivänä on sitten yli 10. Tuossa jossain metikössä on ne meidän piilottamat puut, mutta käydään nyt ensin viemässä kamppeet tonne leiripaikalle ja tullaan sitten metsästään ne puut tuolta. Oli aika pitkä matka hakea tää puusäkki, että ainakin semmonen 600 metriä. Kuitenkin painaa ihan kiitettävästi. Mutta nyt meillä on puita onneksi. Tultiin tähän Kivijärven laavulle ja löydettiin ihan ok telttapaikka. Pikkusen muhkorainen, mutta ei ollut suorempaakaan tarjolla. Ja kyllä se siihen saatiin pystyyn. Peter kävi hakemassa polttopuut, jotka onneksi vielä oli siellä piilossa. Saadaan mökki lämpimäksi. Meillä on aika paljon vaatetta mukana tällä reissulla siltä varalta, että me ei saataiskaan niitä puita, mitkä on piilossa. Että ei ihan joutuisi kärvistelemään kylmässä. Topikin rauhoittui heti, kun kamiina meni päälle ja tuli lämmintä tupaan. Mutta kyllä mä veikkaan, että kohta kun ruvetaan vähän kokkaamaan, niin Topi innostuu.
Paistellaan tässä iltapalaksi vähän pyttipannua ja sitten lättyjä. Pistetään vähän mansikkamarmelaatia siihen päälle, niin tulee hyvä. Topi on innokkaasti pitkään jo kertonut, että maistuu hänellekin. Saat, mennään syö. Tässä ollaan pikkusen kuutamoa katteltu ja istuttu iltaa, syöty hyvin. Kello on tässä itse asiassa kohta jo 0:30, niin mennään pikkuhiljaa nukkumaan. Ja huomenna sitten vähän yli 10 kilometriä marssimista seuraavaan yöpaikkaan. Niin ei muuta kuin hyvää yötä. Nukuttiin tosi pitkään, että kello on tässä yli 10 jo ja nyt sitten vähän aamupalaa ja pikkuhiljaa lähdetään sitten poluille. Kuinkas nukuit? No, muutaman kerran piti herätä. Topi halusi kainaloa ja sitten kun se on siellä kainalossa, niin sitten joko kerta kun vaihtaa asentoa, niin täytyy aina herätä vaihtamaan asentoa. Mutta ihan hyvin lopulta. Tämä on vähän tämmöistä. Se tietää kuka on herra talossa. Niin, nimenomaan. Topi voitti Bestinin ystäväkoirakilpailusta jättimäisen laatikollisen makupaloja. Siitä löytyy kanavalta video, jos et ole vielä katsonut, niin käy sekin katsomassa. Topi on tykännyt kyllä kovasti kaikesta, mitä siellä laatikossa on löytänyt. Ja nyt sitten tälle vaellukselle otettiin mukaan possun keuhkoa. Pelkkiä nappuloita se ei niin kovin mielellään täällä syö koko annosta, mutta kun siellä on nyt sitä possun keuhkojauhetta päällä, niin sitten nappulatkin uppoo. Ollaan vietetty hidasta aamua. Aamupäivälle luvattiin räntäsadetta ja päätettiin jo illalla, että nukutaan pitkään eikä pidetä mitään kiirettä. Sade on kyllä jo lakannut, mutta kuivaa pahan toi teltta tossa. Kuivaa teltta sitten ennen kuin se pakataan. Tää yö vietettiin Kivijärven laavulla ja ensi yön yöpaikka löytyy Onkimaanjärven laavulta ja tuossa matkalla on paljon tuommoista järvenrantaa kuljettavana, eli löytyy varmaan paljon kivaa maisemaa. Sitten saadaan jännittää, että löytyykö se meidän puusäkki vielä sieltä laavulta, että kärvistelläänkö kylmässä vai vietetäänkö lämmin ilta. Täytyy sanoa, että on kyllä ihan kivan näköinen laavu tässä. Tommonen vähän erimallinen kuin normaalisti. Ei viititty tässä eilen tulia kauheasti pidellä, kun tässä oli muutama muukin retkeilijä, niin oltiin tuolla sitten omassa rauhassani. Yritettiin justiinsa ottaa tämmöistä siirtymäklippiä, mutta Topi päätti ryhtyä asioille. Tämä meidän reitti on osa Hämeen Ilvesreittiä. Siinä pystyy tekemään 270 kilometrin vaelluksen. Eli meidän 27 kilometrin pikkuvaellus on 10% siitä Ilvesreitistä. Pääsiäinen alkaa tässä pikkuhiljaa lähestymään, niin
Otetaan tässä vähän sitruunakakkua. Saat sä pieni? Oi. Ups. Tuolla. Suopursua on paljon. Ei mene kauan, kun ne rupeaa kohta tuoksumaan ja kukkimaan. Tällä etapilla on kyllä mukava vaihteleva maasto. Mä tykkään erityisesti näistä rannoista. Ensin Kivijärven jälkeen oli pari pientä lampea ja pian niiden jälkeen Kivisammaljärvi. Nyt ollaan Kerittyjärven rannassa ja tätä rantaa riittää useampi kilometri. On ollut mukavan sammaleista metsää ja aina välillä suopursumaastoa. Loppumatka kuljetaan sitten vielä Onkimaanjärven rantaan. Kaksi 2,5 kilometriä olisi työpaikkaa jäljellä. Katsotaan, ehditäänkö perille ennen kuin aurinko laskee. Topikin tykkää kovasti siitä, että keväällä muuttolinnut palaa. Löytyy paljon ihmeteltävää ja kuunneltavaa, katseltavaa ja haisteltavaa. No niin, ollaan perillä Onkimaanjärven laavulla. Maasto näyttää aika muhkuraiselta ja kivikkoiselta, että katsotaan mistä löytyy telttapaikka. Laavulla on jo muita ihmisiä, että siihen ei voida mennä yöksi. Seuraavaksi laitetaan majoite pystyyn ja mennään hakemaan ne meidän piilottamat puut tuota vähän matkan päästä. Kyllä hirveetä vätsäriä. Mutta puut löydettiin. Anna kantaa tässä välillä tuota puusäkkiä. Tää on tasa-arvoa. Tää on tää Onkimaanjärven laavun ympäristö kyllä niin kivikkoinen, ettei tänne mitään telttaa ei ole mahdollisuutta kyllä saada. Niin tehtiin nyt tämmönen pieni hätäratkaisu, että tässä on tämmönen pieni levike tässä tämmöisen kinttupolun varrella, niin laitetaan siihen kotateltta täksi yöksi pystyyn. Niin tää on semmonen paikka, että tähän nyt tuskin ketään ajelee ensi yönä, niin siinä on ihan hyvä. Justiinsa saatiin tuossa teltta pystyyn ja kamiina sinne. Hanna kävi tuossa vähän täyttelee vesipulloja meille tuolta järvestä. Ja nyt sitten asetutaan taloksi, pistetään kamiinaan tulta ja ruvetaan kokkailemaan vähän iltapalaa. Tänään mennään helpoimman kautta, eli paistellaan tuossa kamiinan päällä tylysti kyrsää. Maistuuko kyrsä?
Joo, kyllä tämän päivän jälkeen maistuu, kun ei ole mitään muuta syöty koko päivänä kuin noita snäkkejä tuolla matkalla, niin kyllä maistuu. Huomenna sitten herätään vähän aikaisemmin, ettei mene näin myöhäiseksi kuin tänään. Topi, noustaisiko? Mitäs sanot? Toppu. Huomenia vaan. Tässä ollaan nukuttu ihan kohtalaisen hyvin. Hanna nukahti vasta joskus 2 aikaa yöllä kai, kun se kuunteli tuota mun kuorsaamista, mutta mä en myönnä kyllä yhtään mitään. Otetaan aamupalaa, laitetaan kamat kasaan ja pikkuhiljaa lähdetään poluille. Meillä on tänään vielä semmoinen 12 kilometriä matkaa, niin toivottavasti tulee jotain hienoa luontoa vastaan. Topi, nyt pitäisi pakata makuupussi. Tämmönen on tosiaan tää Onkimaanjärven laavu. Aika tämmönen perus. Ei taas viittitty kuvata tässä illalla, kun tässä oli pari retkeilijää yöpymässä. Mutta kuten maisemasta näkyy, niin aika kivikkoista on, että tänne ei juuri teltan kanssa ole kauheasti asiaa. Laitettiin tosiaan toi omakin kotateltta tohon melkein tien varteen, missä oli vähän tasasta. Niin ei kai siinä lähdetään pikkuhiljaa polkuja eteenpäin. Lähdettiin just leiristä semmonen reilu 10 kilometriä edessä. Aika mukava sää, aurinkoinen, mutta ei toistaiseksi vielä hirveän lämmin. Tässä ei ole nyt enää sitten järviä tai puroja matkalla, niin toivotaan, että meidän leirissä suidotetut vedet riittää loppuun asti. Kivasti alkaa olla kevään merkkejä. Sitruunaperhonen nähtiin ja suruvaippa lensi justiinsa. Pian on puissakin lehdet, alkaa olla silmut vähän pullistuneita. Viime yö meni oikein mukavasti. Topikin nukkui, kun tukki oli sen verran väsynyt eilisen taivalluksen jälkeen. Itse tosin sain unta vasta 2 maissa. Vähän piti Peterin kuorsausta kuunnella. Muutamia hakkuuaukeita osunut reitille ja tässä taas 1. Kaikissa niissä ei ole ollut hyvää polkua, mutta nyt saa kulkea kuitenkin polulla. Tämä yli. Hyvä. Sen verran on lämmin täällä, ettei Topikaan enää kaipaa villapaitia.
Viikonloppu on vietetty mukavissa luontotunnelmissa. Hyvä polte jäi sitten kesävaelluksiin. Mukava lähteä seuraavallekin retkelle. Topi oli elementissään, tykkäsi oikein kovasti. Ja eilinen reitti oli oikein kaunis järvenranto ja mentiin tämän päivän. Meni aika paljon noissa samanlaisissa metsissä, että se itäpuoli tästä reitistä oli maisemallisesti parempi. Tänään oli sen verran lämmin, että seuraavalle retkelle pitää Topille ajaa kesäkarva, ettei se saa lämpöhalvausta. Ei ollut vielä lämpöhalvaus lähellä, mutta tästä kun vielä pikkusen lämpenee, niin sitten ei enää tällä turkilla Topi jaksa kulkea. Ei muuta kuin seuraavaan reissuun. Jos tykkäsit videosta, paina yläpeukkua, tilaa kanava. Nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikka! Topi. Moro. Sanotaan moikka!